Hei, kerron nyt lyhyesti mobiilistihankkeen Omnian osatoteutuksesta syksyllä 2012. Mobiilioppimisen toteutuksissa on nyt nähtävillä kolmenlaisia toteutuksia. Sekä varsin monimuotoisia että vähän yksinkertaisempia lyhytkestoisia ja jatkuvia pitkäkestoisia toteutuksia. Mitä kiinnostuneempi opettaja on ja mitä vahvemmat pedagogiset taidot hänellä on, sitä selkeämpi on myös toteutus. Tänä syksynä piloteissa painotetaan opiskelijoiden alkukartoituksen ja loppuarvioinnin tärkeyttä sekä opettajan antamaa arviointia toteutuksesta. Jotta antaisimme selkeää viestiä siitä, mihin mobiilioppimista voi todella käyttää, olemme halunneet painottaa toteutuneiden prosessien kuvaamisessa oppimistavoitteita. Tämän jälkeen edetään sitten laitteeseen, sovelluksiin ja verkkoympäristöjen kuvaamiseen. Pedagogisia malleja on vielä käytännössä hyödynnetty opetuksen suunnittelun tukena. Toteutuksista voi kyllä nostaa esiin erilaisia pedagogisia malleja. Toivottavasti saadaan pedagogisiin malleihin pohjautuvasta suunnittelusta kokemusta nyt, kun opettajamme osallistuvat Silanderin vetämään pedagogiseen workshoppiin. Keräämme jatkuvasti myös toteutuksien kautta ilmenneitä haasteita. Elinikäinen oppiminen ei lopu ainakaan tähän. Mobiilineuvojen työnkuva oppilaitoksessa tarkentuu edelleen. Paras tuki opettajalle on kyllä toinen opettaja. Innokas mobiilioppimisen sanansaattaja vie tehokkaammin ajatusta ja käytäntöä eteenpäin kuin 100 mobiilineuvojaa yhteensä. Tuntuukin, että tarvetta mobiilioppimisen pedagogiselle ja tekniselle tuelle on eniten aivan alkuvaiheessa, kun ollaan halukkaita astumaan tähän uuteen maailmaan, ja toisaalta myös silloin, kun halutaan uusia ideoita toteutukseen. Myös johdon sitouttaminen laitteiden hyötykäytön kautta avaa uusia ovia kokeiluille. Saimme kesäksi lisää iPadia, mikä on helpottanut usean samanaikaisen pilotin toteuttamisessa. Parasta tietenkin olisi, jos joka ryhmällä olisi omat laitteet, joita voisi pitää pidemmän aikaa käytössä. Lisäksi opiskelijat ovat käyttäneet osittain myös omia laitteitaan. Nyt leasing-laitteita on tässä hankkeessa käytössä 33 kappaletta. Sovelluksien osalta olemme antaneet opettajille vapaat kädet, mutta useimmiten käytössä ovat olleet videot, sarjakuvat, mindmapit, QR-koodisovellukset sekä paikkatietosovellukset. Verkkoympäristöön tulisi toimia kiinteänä osana mobiilioppimisen toteutuksia. Täyden hyödyn saavuttaakseen mobiilioppimisen tulisikin olla osa opetus- ja oppimiskulttuuria, jossa hyödynnetään monipuolisesti erilaisia sosiaalisen median ympäristöjä. Erinomainenhan esimerkki tästä on Pintakilta, jossa mobiilius on otettu mukaan sitten, kun opettaja ja opiskelijat ovat jo tottuneita blogien käyttäjiä. Omniassa tällainen kulttuuri on vielä alkuvaiheessa. Mobiilisti-hankkeessa olemme joutuneet ajankäytännöllisen haasteen eteen siinä, että laitteiden käytön opettelun ohella opettajan pitäisi myös sisäistää Wikin, blogin tai vaikka verkkokansion kätevää käyttöä. Lyhyet jaksot nuorisopuolella eivät tue pitkäjänteistä kokeilua ja kehittämistä. Viherartesaanien opettaja suunnittelikin mobiilitoteutukset jo olemassa olevaa kasvivikiä syventämään, jolloin tältä osin kokonaisuus on tuntunut hyvin luontevalta. Kyllä kaikista kokeiluista on silti saatu paljon oppimiskokemuksia, joita voidaan tulevaisuudessa hyödyntää pidempikestoisten toteutusten suunnittelussa. Marras-joulukuussa järjestämme Omnian henkilöstölle lyhyitä toiminnallisia työpajoja, joissa voi käydä tutustumassa esimerkiksi mobiilivideoon, mobiiliohjaukseen tai QR-koodien hyödyntämiseen ammatillisessa koulutuksessa. Näin pyritään sytyttämään lisäkiinnostusta ja tietoisuutta mobiililaitteiden hyödyntämisestä osana opetusta. Lisäksi toteutamme webinaareja, joissa kerrotaan jo tehdyistä toteutuksista. Omnia on mukana mobiiliuden pilotoinnissa osana näyttöjä hotelli-, ravintola- ja catering alan toteutuksen kautta. Kaksi opiskelijaa lähtee loppusyksystä työssäoppimisjaksolle, jonne he saavat mobiililaitteet mukaansa. Jakson päätteeksi he suorittavat näytön. Omniassa on ollut alkusyksystä sekä kotimaisia että kansainvälisiä täydennyskoulutuksia, joissa mobiilistihanketta on pyydetty esittelemään tuotoksiaan
ja kertomaan mobiilioppimisen toteuttamisesta oppilaitoksessa. Näissä huomion kohteena ovat olleet erityisesti kysymykset, miksi mobiilioppimista, mitkä ovat mobiilioppimisen erityispiirteet oppimisen tukemisen kannalta sekä mitä mobiilioppimisen toteuttaminen vaatii oppilaitoksilta. Esitysmateriaaliin voi tutustua osoitteessa slideshare.net/Pauliina Venho.